nyt kun sä meet tällaiseen hintaluokkaan, niin sun ei tarvi myöskään saada kaikkia ihmisiä sun asiakkaiksi. Eli sillä ei ole väliä, vaikka 5 tai vaikka 10 ihmistä sanoisi, että ei, mä en halua tätä, mä en ole valmis maksamaan tämmöistä summaa, koska jos se sun tuote, se verkkovalmennus on sen 5000 euron arvoinen, niin silloinhan se on sen arvosta, vaikka 10 ihmisen jälkeen yksi sanoisi, että hän haluaa ostaa tämän sun verkkovalmennuksen.